viikon aiheena on se, miten myrkytetty mies palasi Venäjälle. Ja ei, nyt ei puhuta Ville Haapasalon uudesta ohjelmasta, vaan Aleksei Navalnista, joka on Venäjän tunnetuin oppositiopolitiikko kautta Daniel Craig, joka tekee omat stunttinsa. Ja sunnuntaina Navalni teki ehkä vaarallisimman stunttinsa tähän mennessä. Aleksei Navalni palasi eilen kotimaahansa. Venäläinen oppositiojohtaja Aleksei Navalni on palannut Moskovaan ja viranomaiset ovat ottaneet hänet kiinni. Hänet otettiin kiinni heti lentokentällä ja tänään oppositiopoliitikko sai pikaoikeudesta 30 päivän tuomion. Asiaa koskenut oikeuskäsittely alkoi yllättäen aamupäivällä moskovalaisella poliisiasemalla. Yllätysoikeudenkäynti poliisiasemalla. Wow. Meniköhän se niin, että miliisit oli siellä piilossa ja kun Navalni tuli sisään, ne hyppäsi esiin ja huusi, yllätysoikeudenkäynti! Ja Navalni oli se, että eikä, ei te just mun takia tarvinnut. Kakkuakin on tulossa. Tämä oikeudenkäynti oli niin vauhdikas, että hän ei esimerkiksi ehtinyt tavata asianajajansa. Ja Navalni itse kommentoi nopeaa oikeudenkäyntiään sanomalla, että tämä on yksinkertaisesti korkein laittomuuden aste. Kyllä. Venäjällä tuomarithan koulutetaan sillä tavalla, että ensin on ala-aste, sitten yläaste ja lopuksi korkein laittomuuden aste. Aika lähellä laittomuuden maailmanennätystä Venäjällä kyllä ollaan. Navalni palasi Moskovaan Saksasta, missä hän oli toipumassa siitä, että Venäjän tiedustelupalvelu myrkytti hänet Novichok-hermomyrkyllä. Venäjä on tietenkin kiistänyt olevansa myrkytyksen takana, mutta Navalni onnistui yhdessä Bellingcat-kansalaisjournalistijärjestön kanssa soittamaan yhdelle venäläisagentille ja huijasi häneltä tunnustuksen. Navalnin temppu oli yksinkertaisuudessaan häikäisevä. Soitto oikealle henkilölle salaisesta numerosta, esiintyminen tärkeän turvallisuusjohtajan avustajana ja uskottava syy. Salat paljastuvat ja turhautuminen murhayrityksen epäonnesta. Uhri, joka ratkaisee itse rikoksen. Siis toi on niin kokoomuslainen fantasia julkisten palveluiden järjestämisestä. Murhatutkinta on ulkoistettu uhrille itselleen. Mut miettikää, miten kylmähermoinen toi Navalni on. Soittaa itse omalle murhaajalleen ja on silti niin vakuuttava, että se menee läpi. Niin vakuuttava, että mä toivon oikeasti, että sä ikinä soita mulle ja myy esimerkiksi ET-lehden kestotilausta. Tai ostan ja laita avotakka myös. Ja voiko samalla tilata bambusukkeja ja vaihtaa liittymään ja et sä mitään sähköä vielä myisi? Puhelimessa Navalnin narauttama agentti kertoi osallistuneensa operaatioon, jossa yritettiin puhdistaa Navalnin alushousia ja muita vaatteita hermomyrkyn jäämistä. Siis hermomyrkkyä tämän Venäjän Daniel Craigin kalsareissa. Tätä on toksinen maskuliinisuus. Venäjän valtio on siis tämän myrkytyksen takana. Eikä siinä vielä kaikki. Syy Navalnin pidättämiselle Moskovan paluun jälkeen oli melko uskomaton. Venäjän mukaan Navalni rikkoi ehdonalaisen vankeutensa sääntöjä useasti, koska ei käynyt viime vuoden lopulla ilmoittautumassa viranomaisille. Navalni oli loppuvuoden Saksassa kuntoutumassa myrkytyksen vuoksi. Laitettiin sut vankilaan, koska sä vaan hengailit jossain sairaalassa. Siis toi on yhtä epäreilua kuin jos Michael Schumacher olisi pidätetty siitä, että se jätti vuokrasukset sinne rinteeseen. Navalni on ehdonalaisessa siksi, että hänet tuomittiin vuonna 2014 kavalluksesta. Ja tämän tuomion Euroopan ihmisoikeustuomioistuin on jo todennut poliittiseksi ja tekaistuksi. Joten varmuuden vuoksi Navalnia vastaan on alettu etsiä myös uusia syytteitä. Helmikuussa hän joutuu taas oikeuteen. Nyt käsitellään syytettä, jonka mukaan Navalni olisi häpäissyt toisen maailmansodan veteraanin. Veteraani oli esiintynyt videolla, jossa kannatettiin presidentti Putinin valtaa pönkittävää Venäjän perustuslakimuutosta. Navalni kritisoi videota kovin sanoin. Come on! Jos videon kritisoiminen kovin sanoin olisi järkevä syy nostaa syyte, niin tämän ohjelman YouTube-kanavan koko kommenttikenttä olisi jo vankilassa. Mutta toisaalta aiemmin Putin on propagandassaan ratsastanut paidatta hevosella, joten ei ihme, että se nyt ratsastaa surutta veteraanilla. Monien muiden tavoin myös Suomi on tuominnut Navalnin kohtelun. Presidentti Sauli Niinistö jopa kertoi heti Navalnin pidätyksen jälkeen aikovansa ottaa asian esille presidenttien kesken ja ilmoitti, että olen avannut linjan Putinille. Siis toihan voisi olla suoraan tempparisinkkujen esittelystä. Lähdin tänne leville ja linjaan auki sun Putinille. Koska kyllä te tiedätte, ne esittelyt on aina just tuollaisia Navalnin alusjuttuja.
Putin vastasi Niinistölle vasta tänä aamuna. Mä voin vain kuvitella, miten joku adjutantti on joutunut maanantaista asti odottamaan linjoilla. Melko kuin yrittäisi päästä läpi Kelaan. Jollain siellä presidentin esikunnassa on ollut siis todella tuskainen homma kuunnella uudestaan ja uudestaan sitä Kremlin vastaajanauhaa. Hei, soititte Kremlin asiakaspalveluun. Kaikki puhelut nauhoitetaan asiakaspalvelun parantamiseksi ja oppositiopoliitikkojen jäljittämiseksi. Kaikki neuvostovakoojamme ovat tällä hetkellä varattuja. Jos haluatte, että otamme teihin yhteyttä, tykätkää Aleksei Navalnyin Facebook-sivusta. Mikäli asianne koskee tunnuksettomia joukkoja valtionne alueella, painakaa 1. Laitonta vaalivaikuttamista, painakaa 2. Mikäli asianne koskee ihmisoikeuksia, painakaa help. Jos haluatte tilata yllätysoikeudenkäynnin, painakaa 1. Jos asianne koskee myrkkyjäämien poistamista alushousuista, painakaa 2. Kaikki Novichok-tuoteperheen uutuudet ovat tilattavissa verkossa osoitteessa www.siberia.ru. Jos haluatte avata linjan Putinille, painakaa 4. Tavoittelemanne Putin puhuu toista puhelua. Olkaa hyvä ja odottakaa, kunnes Donald Trumpilta loppuu akku.